Heidän yläpuolellaan Heinonen. Tässä juuri pallossa. Hänen vieressään Akuku. Siinä jo Eiffi hakee pitkällä pallolla kärjestä De Bonaa. Okuku. Ja siinä pääsee jo De Bona kääntymään ja Okukulla paikka ja mahtava Pennasen torjunta tähän tilanteeseen. Pallo oli kyllä menossa vasempaan alakulmaan. Nyt löytyy Porkes laidasta hyvin. Ottaa sieltä kapteeni Juntusen mukaan ja nyt on Moilasella tilaa. Lyyt siihen Borgesille, pääsee boksissa kääntymään ja vetää. Mutta Jäntti torjuu tämän tilan. Tai toisinpäin, kumpi sinä ohjataanpa. Näin lähtee toinen puoliaika käyntiin. Oulun palloseura tämän homman aloittaa liikkeelle. Paues tyrkkää. On siinä kyynärpäällä ensin De Bonaa ja sen jälkeen Sevonia ja saa sitä varoituksen tästä pelistä. Ink vie Pelovilta kaksinkamppailupallon. Ja Paves ottaa toisen keltaisen kortin ja se on ulosajo tästä punaisella. Ja kyllä se näin livenä kyllä näytti, että katsotaanpa hidastuksena jälleen tässä. Kyllä se, ei se pallo näytä juuri osuvan ja aika vaarallinen pelitapa kyllä, että ja pystyy kuitenkin sen hoitamaan. Rouna ja saa hyvin siitä välistä pallon mukaan, levittää, nyt on Lämsä puolittain läpi, syöttää vielä, ai, sinne jää taakse kuitenkin tämä Lämsän, taisi olla ensimmäisiä kosketuksia pelissä ja joo. Siinä oli kyllä hyvä tilyl, vähemmän miehiä, Trindade ajaa itsensä kyllä huonosti tuohon ja Akuku. Ja siitähän tulee rangaistuslaukaus. Lupa annettu. Ja alakulmaan laittaa pallon. Näin Eiffi siirtyy 0-1 johtoon. Akpini levittää Kinda. Ulander vastassa. Pääseekin ohi ja pistää pallon takaa kulmaan ja siellä on 0-2. Ja näin ottelu päättyy näihin lukemiin 0-2. Kyllä peli käytännössä muuttui sen jälkeen, kun Paves otti sen punaisen kortin.